siellä heti Kunelius. Pieniä painijatöitä ja Niemelä antaa välittömän palautteen perään. Olssin hyökkäyspelejä jatketaan. Valte Karvonen laittaa Veteläiselle. Anteeksi, Matias Tiiralle. Matias Tiira laittaa ottelu yhteen nollaan. Joo, hyvä palloriisto siinä ja nopeasti ja Karvonen maalle, kun tiivistää vähän pakkaa löytää. Virrankari Kivioja. Kivioja laittaa hyvää nopea syötön Sorille. Sorri pääsee niittaamaan vastahyökkäyksestä. Lukemat 2-0. Joo, hieno pressi alta poistulo. Siellä ehkä vähän tommonen puolivillainen pressi happeella Virrankari hyvin. Manninen odottelee. Langinen laittaa kulman. Ja siellä Paul Kotilainen laittaa pelin 2-1. Joo, siinä on YVssä vetouhkaa. Omalla tekemisellä vaikeuttaa Olssin pääsemistä ylöspäin. Valte Karvonen nostaa Virrankarille. Virrankari Karvoselle keskelle. Karvonen Ukkosen jalkoihin ampuen. Veteläinen ampuu ja se menee puikoista sisään. Jos näisi hienoa yhteispeliä Karvoselta ja... Peter Kotilainen kanttaa. Ohi maalista Viander. Ja happea vain tulee ja tulee koko ajan ja sitten se pomppii jostakin pallomaaliin sitten. Happea viisikolla sinä palloa. Kivioja tiputtaa Sorrille. Jami Manninen kuitenkin sen hienosti välisiä. Manninen laittaa ylöspäin. Ja lähdetään nostamaan Petteri Kotilaisen voimin. Kotilainen pallossa. Hyvä poikkikentän syöttö. Ja Eppu Suanto laittaa peliin yhtäkkiä tasoihin. Nyt mielestäni kun... Lankinen. Peter Kotilainen. Kotilainen laittaa Paulille viivaan. Laittaa laitan. Oi, oli hienosti pelattu. Tilanne. Jami Manninen syöttää maali eteen ja Juuso Heikkinen tekee 3-4. Siinä Jami Manninen lähellä päästä karvaukseen. Lehdon tiputuksesta Virrankarille. Karvonen. Veteläinen. Virrankari keskellä. Hyvä paikka. Ja niin, se vain pallo sitten Valte Karvosen ja seuraavuudesta. Ukkoa sisään ja peli on tasan 30 sekuntia pelattu. Joo, täytyy nähdä vielä. Ols ottaa kakkosvitja sitten siitä sisään. Ja vähän näyttää siltä, että Happeekin on komentanut tähän kahden ketjun pelaamiseen. Valte Karvonen ajaa keskelle! Ja Valte Karvonen ujuttaa pallon sisään ja Ols on yhtäkkiä 4-5 johdossa. Joo, ja kun puhuttiin siitä tuossa eräältä, että Ols ei pystynyt mitä mieltä oot sitten siitä, että otetaan se vapaa käsi, kun Silvan Bollingerin justi se pääsemässä läpi. Silvan Bollinger pelaa hienosti siihen Juuso Heikkiselle tyhjään tilaan pallon. Peli on tasa. Nämä on semmosia pieniä peliin virtaukseen vaikuttavia valintoja, jotka voi olla sitten niinku tosi tärkeitä isossa kuvassa. Kyllä. Jälleen kerran Peter Kotilainen löytää hienosti Juuso Heikkisen. Se on Juuso Heikkisen hattutemppu tähän peliin sitten. Veteläinen rauhoittaa peliä. Valte Karvonen nousee maalille ja saa ujutettua pallon sisään. Ja Valte Karvonen hassuttelee tällä hetkellä Happeita ihan totaalisesti. Vastaan. Irlanginen. Irlanginen kantaa. Irlantanimen saa hienosti torjuttua, mutta Kosti Lehdon kautta se pallo sitten tipahtaa sisään. Ja... Happea vie tämän ottelun 6-7.